Maalaisia nää oot sä kattonut? Varmaan venäläisiä. Hello. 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 Rush ei suka bliat. Sieltä tuli sun vastaus. Lisää kysymyksiä. ei jatko kysymyksiä. You have smoke, you have molly, you have grenade, you have flash and you don't use it. No. Are you fucking retard? Yes. Mä en ymmärrä mitä tää ryssä pystyy pelaamaan täällä. Se on teeks sit kun pää menee ton punaisen taakse, niin voi painaa nappulaa. Just tälleen. Kyllä se vihollinen katoo punaisen taakse, niin voi. Mulla tosi se näyttää vähän pienemmät, kun mulla on tää ultrawide, mutta... Onneksi toi vihu antaa hyviä infoa latailemaan ja vittu heittämään tuotteita. Nice. One more guys. Kaveri ilmoittelee vaan tolleen vittu 2-3 sekunnin välein. Täällä mä oon. Täällä ne. Nice. Se sai mun perseessäni kiinni. Piilotettu. Ei saatana. Kiva kun mä yritän levittää sun ohi, niin... Kato kun siellä on joku äijä ottanut vastaan nyt. Voi Ville jo. Puolen NYT nyt. Se oli kyllä... Se tässä. Don't push him. Take it. Op! Homo! Vittu paskana. Vittu homo. Vittu paskia enemmän. Oli vahinko moro. Se oli voi. Ja milloin se voi pitää vittu ääntä. Näyttö. Ei vittu, se oli päällä. Mä voin flashaa tonne niinku, jos on Oho, flash. se on. Okei. Missä se sininen oli? Se oli rappusen. Midis vai? Joo. Oh no. Vähän HP. Ja nyt ne tietää, että sä oot siellä pommin kaa, eiks vaan? Mä vaihdan vielä. Lalalalalalala. Tupla Mä vaihdan. tuun nyt selkää Bell. Mulla on niin vähän HP:tä. Tai no, Go away. Oh. siellä A-saitillakin oli joku. Tässä oli Mä joku oon vielä. ekkanas mun. Jos se on mennyt ohi jo, niin sä voit mennä saitillekin. On tossa. Nice. Ei aloita pukkaa, kokete! You have smoke. Ei vittu. Ei se enää muu. Ei vittu, mä ajattelin, että se vitsi. No niin sä saat kaikki tapot, kun mä oon vittu. Sä oot niin paljon jäljessä. Tuolla ylhäällä. Vittu. Ei saatana. Kaikki muuta mä... Aha. Eikö se olitkin sinä? Mä ajattelin, että se oli joku toista ryssistä. Kun mä nauroin sitä, kun sä äijä heräsi just kun sä olit menossa puukattaa sitä. Mene siihen savuun sisään. Jolo. Pitäis semmonen mega autistic play. Tai sit... En mä tiedä, se pommi ollut siinä. Mene sinne eteenpäin, siinä on se eteenpäin vasemmalla. Älä siis mies siihen savuun sisään, se oli oikeesti vitsi. Mene siihen niin. Eiks se oo semmonen... Mitä vittu? Pelistoptaa! Oi vittu, kato mitä täällä tapahtuu. Meni keltaisen päällä pitkänä ajan. No ne tajus, että mun taktiikka toimii joka saatanan kertainen.
Ohohoho. Nice. Ai hivi. Perkele ne odotti. Mä musta takais vähän kuulunut askeleen. Yeah, behind you man. Tästä. Ei ne B:lle uskalla mennä. Ne on niin plantannut A:n. Hei, tulisiko joku niistä ulos tosta? Banskult tulee varmaan, ehkä. Mut sun pitäis ehkä hypätä siihen rampin puolella. Niin, kyllä sen tsekkaa. Jep, kyllä siellä on AWP. Jää vaan siihen. Pitäisikö meidän alkaa pelaa nää seurateljat? No, meidän tarvii saada yksi. Ei, voita. Ei, Rico, Zeus meni siihen! Nice! Yes! Kuoleen kato ensin. Mä haluan puhua tässä. No vittu. Kuuli joku mä pallustelin sen. Safety please. Come on, video game. Come on. Yksin yksi. Mitä? Mitä vittu?